Ootko sä tulossa kotiin vielä tänään? Winnie. Tässä on Frida. Tuossa on Koponen, Samuel, Kata ja Liia ja Elisa. Sä vaan pelkäät jääväs yksin. Sä oot kuin joku käärme. 21-vuotias Frida Sirén katosi pari viikkoa sitten myöhään illalla kotimatkallaan, eikä hänestä ole sen jälkeen tehty näköhavaintoja. Mun siskolle on voinut käydä mitä vaan, ja teitä ei kiinnosta pätkääkään! Koska mä suojelen sua. Aina. Olette kyllä uskomattomia. Joko siskosynkärin omasta tahdostaan, tai sitten jotain pahempaa on käynyt. Ei kuule, tämä tuppu kyllä mut on kironnut. Ellet sä sit oikeasti oo kuollut, niin kuin se toimittaja väittää. Mutta mä en halua uskoa siihen. En vielä.